Niin, hyvää iltaa, Jumalan armoa ja rauhaa ihan kaikille tasapuolisesti. Ja tervetuloa tähän Jumalan kohtaamisen iltaan. Ja tänä iltana on ehtoollinen sitten, joka kuuluu kaikille Jeesuksen omille tietysti. Jeesus asetti muistoaterian ja se kuuluu sitten meille kaikille. Mutta pidemmittä puheitta ruvetaan järkeilemään tämän laulun pohjalta, että mahtuuko Jumala sanoihin, mahtuuko Jeesus sanoihin, mahtuuko, pystyykö meidän järki sitä käsittelemään, riittääkö meidän ymmärrys siihen, että millainen on Jumala, vai pitääkö meidän pitää edelleenkin Jumala uskon tasolla? Tämä laulu vähän siitä kertoo. Ja Oh.
rakas Jeesus, kiitos siitä, että sinä tänä iltanakin kannat meitä. Niin kuin tuossa laulussa laulettiin, ja hetki, joka hetki. On ihanaa antautua, Herra, sinulle, joka olet tämän maailman luonut. Olet meidät kaikki tehnyt ja antanut henkesi, Isä, meidän sisimpään. Kuinka suuri oletkaan sinä, Herra, taivaiden ja maan, luoja ja kuningas. Ole ylistetty ja kiitetty ja palvottu. Me odotamme sinun tekojasi tänä iltana, sinun sanojasi. Niin kuin lauloimme, sana, joka meitä kantaa. Anna meille niitä sanoja tänä iltana, jotka tekevät sinun Jumalan sanan ja sinun henkesi eläväksi meille. Sinä tulet meille eläväksi meidän kauttamme ja sanoissa. Kiitos siitä, että taivasten valtakunta on tullut lähelle tänä iltana. Ole ylistetty Jumala, ole kiitetty ja palvottu. Siunaa jokainen kuulija ja siellä videon takana tai tämän kännykän takana, miten sanoisin. Sinun takana he eivät ole. Siunaa jokainen kuulija ja täällä läsnäolija. Oi, kiitos siitä, että saamme jälleen kohdata sinua. Muistella sinun ateriaasi, sitä ateriaa, jonka sinä annoit meille yhteiseksi. Herra, tule pian niin, että saamme sitten sinun kanssasi oikein kasvoista kasvoihin viettää siellä sitten tätä ehtoollista ja juhlaa. Aamen. Siinä vielä tuossa laulua. Jeesus etsii sinua, ystäväni, siellä kuulolla ole. Ja myöskin minua. No niin, sanoo kainulainen. Aina menneessä, kun monta hommaa yksi ihminen tekee, niin sitten aikaa ei kaikkea aina kerki, eikä ennätä sillä keinoin, ja pikkusen aina yrittää joku toinen tehdä niitä. Ja tällainen laulu kuin Hopeaa ja kultaa. Yes. Siinä se on tämän maailman mahti, hopeaa ja kultaa. Voi kun sitä olisi paljon. Jonakin päivänä astuttaan taivaan maahan, niin ja kulta on meidän allamme, kun täällä kulta on tavallaan hallihtivassa asemassa. Minusta olisi hyvä, että sinä olisit, tai minä olisin se kulta, joka voisi olla hallitseva asema täällä meidän ihmisten kesken. Mutta raha mahti, menne ohi. Oliko Pietarilla, Paavalilla, Pietarilla ja Johanneksella tämmöinen mahti matkassa? Tämä laulu kertoo siitä. Sen nimessä
sen. Vielä voima Herra on sama tänään on. Kuolletkin hän nostaa, yöstä valo on. Nimessä Jeesuksen. Hopea ja kulta ei minulla ole. Hopea ja kulta ei minulla ole. Mutta mitä mulla on, sitä sulle annan. Jeesuksen Kristuksen nimessä nouse ja kävele. Kaikki valta Herran vielä tänään on. Lapsiaan hän auttaa, pieni voitto on. Tuntehan voit Herran voiman nimeisen. Kun sä otat vastaan ristin Jeesuksen, käännyt jo valoon päin. Hopea ja kulta ei minulla ole. Hopea ja kulta ei minulla ole. Mutta mitä mulla on, sitä sulle annan. Jeesuksen Kristuksen nimessä nouse ja kävele. Eipä se ollut kansalle mieleen tällainen mies, jolla kaikki valta oli. Mutta Jeesus sanoikin, että Jumalalla on kaikki valta. Ja hän tuli tänne tekemään Jumalan tahdon ja sanoi, että se on hänen ruokansa. Ei yksikään saarna ollut sitä ruokkaa, eikä yksikään puhe ollut sitä ruokkaa, mutta Jeesukselle ruoka oli, että hän teki taivaallisen isän tahdon. Tuli ihmiseksi, eli sun ja mun vuoksi, sen ihmisen elämän ilman syntiä, että hän voi sitten viimeisenä iltanaan tulla synniksi sinun ja minun vuoksi ja viedä ne asiat sitten tuomittavaksi. Hänet rangaistiin kuolemaan siksi, että hänet tehtiin synniksi. Hän oli pahan tekijä. Kaikki murhat, kaikki rikokset, kaikki pahoinpitelyt, kaikki mitä ihminen on ikinä maailmassa keksinyt. Jeesus oli sitä, kun hänet nostettiin ristille, mutta silti hän oli Jumalan uhrikaritsa, joka tuli ottamaan pois maailman synnin. Ja sillä hetkellä kaikki se synti kasattiin Jeesukseen ja se otettiin pois. Ja nyt jokainen, joka uskoo häneen, saa synnit anteeksi hänen nimensä kautta. Näin sanoo Pietari sanassa. Ja minä en muuta sitä tottuutta, vaikka kuinka sanotta, että pitäisi olla eri tavalla. Mutta se on näin ja sillä siisti. Eikö ole hyvä uutinen? Se on niin hyvä uutinen, että jos Erkillä on parempaa uutista tai yhtä hyvää uutista, niin saat tulla puhumaan nyt. Niin, sehän on niin iloinen asia tulla tänne, kun saa tulla sen parhaan uutisen kanssa, mistä Markku puhui. Ei sen parempaa uutista ole, kun meidän synnit ja syntivelat on maksettu. Se on aivan valtava, mutta sitten kun Jeesus ne ristillä maksoi ja sitten kun Jumalan armosta on saatu käsittää, että velat on maksettu ja tultu Jeesuksen luokse ja saatu ne synnit anteeksi. Sitten alkaa tämä taivaltaminen täällä uskon tiellä ja siinähän me ei olla enää ihan niin täydellisiä kuin Jeesus on. Meillä on tämä lihankantura matkassa ja se vähän aina oikuttelee ja on kaikenlaista, mutta nekin mitä me tehdään, niin ne on maksettu ristillä. Mutta kun me käsitettäisiin se, minkä Jeesus maksoi, niin kyllähän meille tulisi nöyrä mieli kulkea sitä ristintietä, taivastietä ja välttää ei omalla voimalla, vaan Jeesuksen kanssa hänen antamalla voimalla syntiä. Sillä sehän aina hidastaa tätä matkantekoa ja
Yksi asia, mikä tuossa tuli mieleen, kun minä en yhtään, kyllä minä olen päättänyt, että minä vapaakirkkoon tunniminen etukäteen valmista mitään. Ja sitten jos ne pyytää, niin minä sanon taivaaseen, että mistäs puhutaan. Ja se nyt tuli tänä iltana, kiitos Jumalalle hyvin äkkiä, että kun Jeesus siellä vuorisaannassa Matteuksen evankeliumin 6. luvussa tämä Isä meidän rukouksen, niin siellä lopussa on, että niin antakaa anteeksi, niin kuin teidän taivaallinen isänäkin on teille antanut anteeksi, ellette anna anteeksi, niin taivaallinen isänikään anna anteeksi. Se on aika vakava paikka meille. Mutta, minä luen tuolta vielä kohta Matteuksen evankeliumin 18. luvusta, mutta kun me taas ajatellaan tätä asiaa, miten Jumala on valtava rakkaus, kun hän on antanut tämän Raamatun meille ja kertoo nämä asiat meille etukäteen. Eikö ole aivan valtava ohjekirja tämä Raamattu? Ja tämä ei todellakaan ole kirja, joka sanoo, että ei saa tehdä ja täytyy tehdä, vaan tämä on se vapauttava kirja. Meidän ei tarvitse niin paljon kompuroja, kun me tutkitaan ja kysellään Jumalan sanasta. Ja täällä 18. luvussa, kun Pietari ensin kysyy sitä, että kuinka monta kertaa pitäisi antaa anteeksi. Ja sanot, ihan kun 7 kertaa, niin Jeesus sanoi, että ei, 7 kertaa, vaan 7 kertaa, 70-490 kertaa, niin se tarkoittaa sitä, että meidän tulisi elää anteeksi antamuksessa. Se on muuten ihmeellinen asia tuo anteeksi antamus. En nyt jätä niin kuin kokonaan pois anteeksi pyytämistä, mutta sinähän voi käydä sillä lailla, kun meitä on vähän loukattu ja myö kippuroidaan se anteeksi antamattomuuden kanssa, että en kyllä anna anteeksi ennen kuin tuo toinen tulee pyytää. Me saadaan olla vaikka koko ikämme pian siinä tuskassa. Mutta Raamattu osoittaa selkeästi, että me saamme antaa anteeksi, vaikkei meiltä pyydetä. Ja siinä se on muuten ihmeellinen asia, että yleensä antaessa tahtoo jotakin lähteä, mutta kyllä siinä lähtee se katkera. Kaunainen mieli, mutta sinä saa valtavan paljon itse, kun pystyy antamaan anteeksi. Luetaanpas täältä sitten, kun ensiksi tämä velallinen, joka oli 10 000 leiviskää velkaa, niin tuli sinne isännälle. No tässä luetaan ihan niin, jää sitten ihan puhumiseksi. Sen tähden taivasten valtakunta on verrattava kuninkaaseen, joka vaati palvelijoiltansa tiliä. Ja kun hän rupesi tilintekoon, tuotiin hänen eteensä eräs, joka oli hänelle velkaa 10 000 leiviskaa. Tai 10 000 leiviskaa on niin paljon, sitä ei voi koskaan maksaa. Se kuvaa sitä, että meidän velkaa Jumalalle, meidän syntivelkaamme, mutta onneksi se on maksettu ristillä. Mutta tämä kuvaa sitä valtavaa velkataakkaa. Ja sitten kun tämä tulee, mutta kun tällä ei ollut millä maksaa, niin hänen herransa määräsi myytäväksi hänet ja hänen vaimonsa ja lapsensa ja kaikki mitä hänellä oli ja velan maksettavaksi. Silloin palvelija lankesi maahan ja rukoili häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, minä maksan sinulle kaikki. Niin herran kävi sääliksi sitä palvelijaa, hän päästi hänet ja antoi hänelle velan anteeksi. Tässä tulee nyt sitten, kun on todella saatu Jumalalta velkamme anteeksi, se toinen hyvin tärkeä näkökulma tähän asiaan. Mutta mentyään ulos se palvelija tapasi erään kanssapalvelijoista, joka oli hänelle velkaa 100 denaria. Ja hän tarttui häneen, kuristi häntä kurkusta ja sanoi, maksan minkä olet velkaa. 100 denaria on saan päivän palkka. Se on kohtuullinen, sen voi maksaa, mutta 10 000 ei riitä. Tämä lyhyt elämä, vaikka kaiken ansionsa laittaa, niin ei riitä. Minkä hän oli saanut anteeksi, hän ei ollut valmis antamaan 100 denaria. Ja sitten tässä jatketaan. Niin hänen kanssapalvelijansa lankesi maahan ja pyysi häntä sanoen, ole pitkämielinen minua kohtaan, niin minä maksan sinulle. Mutta hän ei tahtonut, vaan meni ja heitti hänet vankeuteen, kunnes hän maksaisi velkansa. Kun nyt hänen kanssapalvelijansa näkivät, mitä tapahtui, tulivat he kovin murheellisiksi ja menivät ja ilmoittivat herransa kaiken, mitä oli tapahtunut. Silloin hänen herransa kutsui hänet eteensä ja sanoi hänelle, sinä paha palvelija, minä annoin sinulle anteeksi kaiken sen velan, koska sitä minulta pyysit.
eikö sinunkin olisi pitänyt armahtaa kanssapalvelijasi, niin kuin minäkin sinua armahdin. Ja hänen herransa vihastui, antoi hänet vanginvartijan käsin, kunnes hän maksaisi kaiken, mikä oli hänelle velkaa. Niin myös minun taivaallinen isäni tekee teille, ellette anna kukin veljellenne sydämestänne anteeksi. No, se heitettiin vankilaan, molemmat. Toinen 100 denaarista, toinen 10 000 denaarista. Tämä 10 000 denaaria ei kun velkaa oleva henkilö, ei kun leiviskään. Ei ikinä, ei koskaan. Mutta 100 denaarin, niin se pääsee vankilasta ja sekin menee sille kuninkaalle sen toisen velosta. Hän ei saa mitään. Hän on aina vankilassa. Tarkoittaa käytännössä sitä, että on ulkona taivasten valtakunnasta. Niin. Ja anteeksi antamuksessa on semmoinen valtava voima. Mullakin oli yksi aika vaikea asia tässä joku taaksepäin. Ja minä sitten lähdin hiihtelemään tuonne Vuokattiin edellisen puolison kanssa, eli vielä 17. Ja otin siitä lähtiessä semmoisen kirjan kuin Täydellinen anteeksi antamus. Ajattelin, että luenpahan tuo, että minähän olen kyllä antanut anteeksi, mutta luenpahan muuten tuon kirjan tuossa. Ja luin ja melkein olen kirjan lopussa ja ajattelen, että olenpa näköjään antanut niin kuin haluankin antaa. No, tuli paikka, että kun sinä luet Raamattua, niin sieltä tulee sinun mieleen nouse, että tämä paikkahan sopisi sille minua rikkonille, että se, jos se tästä ymmärtäisi. Ja sitten vielä, että niin. Jos sinä ajattelet niitä asioita, niin sinä et olekaan antanut anteeksi. Niin silloin Erkki painui sängyn viereen poloville ja sanoi, että rakas taivaallinen isä, auta minua antamaan anteeksi, en näköjään pysty. Mutta siitä lähti aivan käsittämätön vapausprosessi minun elämässä. Sitä ei voi käsittää ollenkaan, minkälaiset niin muutokset tuli, kun tajus ja meni Jeesuksen luokse. Niin sai kokea sen, että kyllä kannattaa antaa anteeksi, mutta sitten kun jos jätetään kokonaan pois anteeksi pyytäminen, niin se, kuka on rikkonut, niin kyllä sen kannattaa käydä pyytämässä anteeksi. Ehdottomasti. Hän myös vapautuu. Molemmat on tärkeitä, mutta ei jää odottamaan sitä anteeksi pyytämistä. Annetaan anteeksi. Se kannattaa. Siunaa. Kiitoksia, Erkki, tästä. Se nimittäin, kun Jeesus sanoi, että jos tiedät, että veljelläsi on jotakin vastaan, tarkoittaa siis toista uskovaa tai kuta ihmistä yleensä hyvänsä, niin mene ja sovi ensin. Koska anteeksi pyytämään tuleminen on paljon vaikeampaa, kun mennään sanoa, että kuule, taisi tulla virhe, mutta minä annan sulle anteeksi. Se on vielä helpompi. Uskotko, että on helpompi? On se helpompi. Ei mennä osoittamaan sormella, että hei, sinä teit väärin, mutta käyvä sanomaan, että kuule, tämä asia on selvä, että ei kannata sitä matkassa. Laulittain sitä anteeksi antamisesta, Jouko. Siinä on voimaa, siinä on voimaa, siinä
edessä, kun siinä on voimaa, siinä on voimaa, siinä on paljon voimaa. Ja siinä on voimaa, siinä on voimaa, siinä on paljon voimaa. Kuljetaan toistamme tukien, heikkoja hoivaten. Ja siinäkin on voimaa, siinä on voimaa. Siinä on paljon voimaa, siinä on voimaa, siinä on voimaa, siinä on paljon voimaa. Ja uskotaan syntimme anteeksi Jeesuksen veressä. Siinä on voimaa, siinä on voimaa, siinä on paljon. Antamattomuutta kannata heittää, vaan opetella siihen, että pystyisi antamaan anteeksi. Ja vaikka ei pysty aina unohtamaankaan, mutta kuitenkin, että kun sitten tulee se asia sydämelle, niin uskaltaa sanoa, että kuule, sehän on anteeksi annettu, että eipä kaivella. Joskus sanovat näitä, joka menneitä muisteli sitä tikulla silmään, ja se on kyllä ihan aika hyvä ajatus. Uskotko näin, että Jumalan ominaisuudet, koska meidät luottiin Jumalan kuvaksi, niin ne heijastellaan tavalla ja toisella sinun ja minun elämässä. Olimmepa uskossa tai emme ollut uskossa, niin siitä näin ne heijastellaan. On semmoisia asioita, mitkä niinku aina välähtää, että hei, tossa on se just noin. Kyllä se vain kertoo Raamattu sen, että just noin. Taian olla sittenkin Jumalan kuva. Sinä ystäväni, joka olet täällä tänä iltana tai joskus myöhemminkin kuuntelemassa minua, niin uskalla peiliin kahtoessa suomata, että minä olen Jumalan kuva. Ja sitten kun kahtelet, että no, mä olen vaan tämän näköinen, niin muista, ettei Jumala tehnyt ainoatakaan rummaa ihmistä. Kerran kuulin tämmöisen viisaan ajatuksen, kun tiedemiehet oli miettineet, että minkä näköinen solkkusoppa tulee, jos ihmisen kasvoja paljon kuvattu ja ne pannaan tietokoneella päällekkäin. Tullaan sitä varmasti mahdottoman näköinen. Se oli järkyttävä määrä ihmiskasvoja, mitä oli kuvattu sitten, ja nuoresta vanhaa ja monen ikäistä. Ja lopputulos, arvatkaapa, minkä näköinen sitten oli. Maailman kauneimmat kasvot. Minkä näköinen tämä maailma olisi, jos me kaikki oltaisiin samannäköisiä? Ja ne kasvot, joita me kannamme tämän pienen elämämme ajan, on Jumala tarkoittanut, että ne heijastavat Jumalan kauneutta ja kykyä nähdä ihminen kauniin. Sinä et voi olla ruma, koska Jumala sanoo, että kaikessa olet kaunis armaan. Ei ole sinussa ainoatakaan virhettä. Mutta semmoiset jumalalliset ominaisuudet uskovassa ihmisessä heijastuu. Ja sitten tuossa oli lahkosta puhetta tuossa keittiössä. Ja nythän Pietari sanoo näin, että mutta minä sitä tietä vaeltaen, jota he lahkoksi sanovat. Paavali sanoo. Vaellan, kuulin niin kuin isieni, palvelin isieni Jumalaa, Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumalaa. Mutta minä sitä tietä vaeltaen, jota he lahkoksi sanovat.
alkoivat nimitellä lahkoksi uskovia ja se siihen aikaan oli hyvin yleistä varmasti. Mutta tästä jos katsotaan apostolien teosta tämmöinen pikku ajatus ennen kuin mennään sitten tämän illan tekstiin. Luetaan tuossa, kun tässä laulettiin siitä kauniin portin pielestä, niin tuosta luetaan apostolien teot 5 ja 12. Apostolien kätten kautta tapahtui kansassa monta tunnustekoa ja ihmettä, ja he olivat kaikki yksimielisesti koolla Salomon pylväskäytävässä. Elikkä oli semmoinen yksimielisyys, että niinku halusi, että jes, taas tullaan vapikseli illalla. Se oli siihen aikaan pylväskäytävä. Tai olipa mikään kirkkokunta nimi hyvänsä, niin sen ei pitäisi olla rajoittava tekijä, mutta kyllä ne pylväskäytävien välillä rakennettu aita. No Erkki on päässyt sieltä livahtamaan aijan raosta. Kiitos kunnia siitä. Jumalalle kuuluiksi. Ja minusta se on niinku hieno homma, että aina aijan alta livahettaa, kun nykyään on ne aijat semmoiset. Ja sitten ei kukaan uskaltanut heihin liittyä, mutta kansa piti heitä suuressa kunniassa. Ja yhä enemmän karttui niitä, jotka uskoivat. Joku ehti ihmisiä. En yhä enemmän löyty niitä, jotka uskoivat. Herran sekä miehiä että naisia, suuret joukot. Sitten kerrotaan tästä kauniin portin tapahtumasta, mutta taas eri kohdasta. Kannettiinpa sairaita kaduillekin ja pantiin vuoteille ja paareille, että Pietarin kulkiessa edessä ne varjonsa sattuisi johonkuun heistä. Myös kaupungeista Jerusalemin ympäriltä tuli paljon kansaa ja he toivat sairaita ja saastaisivat henkien vaivaamia ja ne kaikki tulivat parannetuksi. Silloin nousi ylimmäinen pappi. Siellä oli kuule tiukat nootit, että kertaa kaikki ja me hallitaan tätä hengellistä toimintaa Jerusalemissa. Nyt ei tämä homma pelaa. Ja kaikki, jotka olivat hänen puolellaan, sattukeusten lahko. Tässä mainittaa lahko. He tulivat kiihkoa täyteen. Minä nyt kysyn, kumpi näistä oli kiihko. Oliko uskovainen vai ei uskovainen? Ei uskovainen. Mulla lukkoa täällä isolla kiihko, uskovainen, ei vaan, .. Se, joka ei ollut uskovainen. Saattaa riipasta joskus, että ei. Minäkö lahkolainen? Nasaretin lahkoon minä kuulun. Siihen samaan, mihin Pietari ja Paavali ja nämä kuulu. Mutta jokaisella on kuitenkin koti oltava ja se nyt on Vapaakirkon lipun alla minun kotini. Hengellinen kotiin ja minä sen takia tässä vain on, koska Jumala minut johdatti siihen. En edes itse valinnut. Ja sen jälkeen, kun tämä kiihko käypi yli, he kävivät käsiksi apostoleihin ja panivat heidät yleiseen vankihuoneeseen. Mutta yöllä Herran enkeli avasi vankilan ovet ja vei heidät ulos ja sanoi, menkä ja astukaa esiin ja puhukaa pyhäkössä kansalle kaikki tämän elämän sanat. Ajattele, oliko papit ihmistä kukaan pöljepeästi pihalle. Kerta kaikkia. Me ollaan oikeita uskovaisia. Meillä äläkköön oloko tämmöistä ajatusta, että minä yksin olen oikeassa. Muuten meistä voisi tulla lahkolainen. Mutta niin pitkään kuin me uskottaa Jeesuksen, meillä on yksi sydän, yksi usko ja yksi Herra ja yksi kaste ja niin edelleen. Ja jos olet huomannut, niin siinä puhutaan Jumalan työstä. Yksi Herra, yksi usko ja yksi kaste. Usko Herran Jeesukseen, minä olen Herra sinun Jumalasi ja hän on ainoa, joka kastaa pyhällä hengellä. Ei ole kyse vesikasteesta, henkikasteesta. Ei tarvitse siitäkään tapella ennen. Eikä tukkanuotta sillä olla. Ei ennen. Mutta Jumalan ominaisuus, se kato heijastui. Siellä heijastui Pietarista ja näistä se heijastui Jumalan ominaisuus. He olivat niin likellä Jumalaa, kun he kulkivat Jeesuksen matkassa se 3 vuotta, että se niin kuin jää valtava heijastuma, jopa että kun se miehi jäisi. Ajattelen, miten mukavaa sairaalan käytävää kävellä, niin Romina kuuluisi takkoa, kun kaikki hyppäisi sängystä. Jes, mä tuun pihalle. Jos Jeesus olisi ollut täällä, hän ei olisi kuollut. Sanovat Jeesukselle, kun Lasarus kuoli. Sitäkin mietin päivällä, että mikä olisi sitten, jos näin tapahtuisi väkevästi Jumala ilmestys, että kuolleetkin heräisi, niin minä jos kuulisin, että joku olisi uskossa kuolemassa, että kuule, annetaan se nukko, se on jo paremmissa käsissä.
se vielä voi kyllä nousta ja sitten hairahtaa. Annetaan sen nukkua. Näin minä sen mietin. No, mulla on aika miettiä aina tuolla, kun minä sitten tien erilaisia asioita kotona. Tai sitten on lenkillä 3 tuntia aamusta, niin kuin tämäkin. Mutta Jumalan ominaisuus heijastuu ihmisessä on myöskin löytämisen riemu. Oletko koskaan kokenut löytämisen riemua? Joku on hukkunut ja sitten löytyy hirveä. Kerta kaikki mahtavinta. Nyt se löytyy. Minä muistan, kun tuolla Koskilla kulettiin ja ramuttiin ja sitten etittiin sieltä tuota uistimia ja mänttiin tuonne Lieksaan ja ensimmäisen kerran minä semmoinen tehtiin, kato saavi, mistä niin pohja on leikattu pois, se on pleksi. Ja sitten kahluu housut, että pääsee näitä myöten talvella sinne koskien kahlaamaan. Ja sitten tehtiin pelastaja, mistä älyttömän hyvät keskustelut nousi. Kun aina ihmiset kysyivät, mikä se tuo, minä sanoin, että mun pelastaja. Sitten siitä oli hyvä lähteä sitä keskustelua viemään, että kuule, näin se kato Jumalakin toimii, että kun se alhaalla oleva ihmisen ottaa niskasta kiinni, kun sitten kelepaako, ei kelepaa, no sitten. Ja mulle kelepasi joka ikinen uisti, minkä minä olen. Repaan lemman reuhkani ja ajattele, kun ensimmäisen kerran panin sen saavin siihen, niin 2 pallaa samasta kivenkolosta kautta. Valtava ilo ja riemu, että jes, mä löysin. Senhän tiedät, se siihen aikaan maksoi paljon ja nykyään vielä enemmän. En tiedä, saapiko 10 enää kappaletta. Siinä, että minä pistän sen siihen 2 sekuntia, 20 €. Hukseijakka. Molemmat täysin virheitten. Hyvä kuntossia. Ehjiä. No, ne nostan ja katon kiven taakse, niin siellä köllöttää sitten Räsäsen Seiska. Mutta ei tuommoistakaan mulla koukut on joku ruostunut. No ei se haittaa, korjataan se. Ja jälleen se ilo ja riemu, että jes, mä löysin. Ootko sinä kokenut tämmöistä illaa? Löytämisen ilo. Kerta kaikkiaan se on mahtava. Se on Jumalan ominaisuus muuten meissä, uskotko? Sen on Jumala asettanut meihin, koska Jumala kanssa riemuitsee ja iloitsee löytämästä. Jos katsotaan Luukkaan evankeliumin 15 lukua, katsotaanko? Kaikki publikaanit ja syntiset tulivat hänen tykönsä kuulemaan Jeesusta, mutta fariseukset ja kirjanoppineet nurisivat ja sanoivat, tämä ottaa vastaan semmosia uistimia, jossa ei ole koukkuja. Mitä sinä tuommoisilla uistimilla tiedät? Tämä ottaa vastaan syntisiä ja syö heidän kanssaan. Niin hän puhui heille tämän vertauksen. Jos jollakin teistä on 100 lammasta, hän kadottaa 1 niistä, eikö hän jätä niitä 99 erämaahan ja mene etsimään kadonnutta, kunnes hän sen löytää. Se oli älyttömän tärkeä. 1 kappale. Sinä ystäväni, sinä voit olla se äärimmäisen tärkeä lammas tänä iltana, joka on kadonnut. Ja löydettyään hän panee sen hartioilleen iloiten. Ajattele, kun lammas kuulee, kun otetaan nilikkosta kiinni niskassa. Saat olla Jeesuksen niskassa. Ja sitten lähdetään kävelemään kotia kohti. Hän panee sen hartioille iloiten. Ei sanota, voi kun sä oottikainen. Tommoseksi oot porsastanut itses. Anna minä puhista. Ei. Valtava ilo ja riemu. Ja lammas niskassa. Ei kun. Niin 99 luo. Ja vapiksi voi heilata. Hei, täältä tulla. Ja löydettään panee iloita. Ja kun hän tulee kotiin, kutsuu hän kokoon ystävänsä naapurinsa ja sanoo heille, iloitkaa minun kanssani, sillä minä löysin lampani, joka oli kadonnut. Tässä on painopiste yhdessä ainoassa. Ja ilo siitä yhdestä ainoasta. Minä sanon teille samoin ilo taivaassa yhdestä syntisestä, joka tekee parannuksen, kuin 99 vanhurskaista, jotka eivät parannusta tarvitse. Nimittäin Jumala iloitsee joka ikisestä niistä, jotka on jo tullut uskoon. Mutta Jumala ei iloitse niistä, jotka pitävät ristin työn halapana, eikä kelepaa,
sen lunastusmaksuksi ihmiselle, että hän pystyisi lunastamaan rikkomuksensa, syntinsä anteeksi. Tässä tarkoittaa todennäköisesti semmoisia ihmisiä, jotka olivat tuolla, niin kuin edellisessä luvussa luettiin, jotka murisivat. Tulivat kiihkoa täyttä ja sanoivat, että Pietari, ei saa puhua Jeesuksesta, eikä saa parantaa sairaata, eikä herättää kuolleita, eikä puhdistaa pitanisia. Ja vielä vähemmän teitä saatte puhua tuosta Jeesuksesta. Kaikesta muusta, politiikasta ja urheilusta antaa tulla ja pesäpallosta, mutta ette kyllä Jeesuksesta saa puhua, että pannapa teet tyrmään. Suomen kansa on tässä samassa jamassa tänä päivänä. Päivi Räsästä, jos olet kahtonut, niin eikö tuo tämä Raamattu okkule ollut jo tuomittuna kirjana siellä? Ei, kun historia toista itseänsä. Jeesus sanoi tänään, mutta ajattele se löytämisen riemu. Etitän erilaisia asioita, esineitä, ihmisiä ja niin edelleen. Jotenkin tuntuu, että se on siellä sisällä. Se halu etsiä jotakin. Ja kerrällä jotakin. Ja sitten ne sanoivat, että joo, minä kun tämä löytänyt, tämä kuuluu minulle. Me pojan kanssa oltiin sitten siellä samaisella koskella ja me kerättiin uistimia. Meillä oli aika paljon, useita kymmeniä, liki 100 ehkä. Ja siinä oli hyviäkin uistimia ja sitten siitä oli ihan muutama semmoinen, jota meillä ei vielä ollut. Ja oli pikkupoika, tuli ukkisa kanssa ja ne kahtoi silmät pyörän ja poika, että voi kauheeta, teillä on paljon muita uistimia. Ja Teemulle vinkkasi, että kohta on pojallakin. Siinä oli iso kivenkolo. Minä kaajoin ensinnäkin se saavin pohjasta ne uistimet siihen. Teemu tulee ja hurahuttaa toisen saavilliseen. Ja siinä ehkä tuommoinen satakunta oli, kelle oli niitä uistinta. Ja sanottiin pikkupojalle, että kuule, tässä on sulle kaikki nämä uistimet. Saat joka ikisen. Arvanpa, minkä näköinen oli ilon pojalla. Hän iloitsi toisen löytämästä. Kun nyt joku tulee uskoon, niin minä talutan hänet helluntaan herätyksiin ja sanon, että kuule, tämmöistä on täällä. Ja sitten minä tuon hänet vapiksille ja sanon, että tämmöistä on täällä. Ja sanon, että joo, minä haluankin helluntaan herätykseen. Niin kuinka monella täällä on yhtä suuri ilo siitä, kun oli sillä pienellä pojalla. Iloita toisen löytämästä. Minähän sanon, että tänä iltana saatetaan Sipasta aika likeä. Meidän pitäisi pystyä iloitsemaan siitä, että yksi ainut löytyy. Ja iloita yhdessä toisten kanssa. Se on valtava etuoikeus meillä iloita. Sinusta ystäväni iloitaan siitä, että taivas on valtava ilo, että sä oot löytynyt. Siellä varmaan vieläkin juhlitta, eihän se mitään 30 vuotta, jos on juhlittu. Siellä varmaan vieläkin niinku kilinä kuuluu, kun on parasta pöydästä. Jes, se löytyy. Ja on vieläkin ja iloitaan. Mutta taivas itkee surun kyyneleitä. Tuoks lapsosen pois poikenneen, langenneen. Mutta taivaan isän luotansa ei heitä, vaan armossa aina. Jeesus tahtosi niin, että jokainen, kun on löytynyt, niin saisi myöskin pysyä siinä. Niin myös sanon minä teille, on ilo Jumalan enkelillä yhdisestä ja syntisestä, joka tekee parannuksen. Ja sitten kerrotaan, eräällä miehellä on kaksi poikaa. Erässä seurakunnassa on kaksi poikaa. No, eräällä miehellä on kaksi poikaa. Toinen sanoo, että kuule, anna isä minulle vähän nyt tuota. Niin kuin monet on rukkoillut tai kuulemma, kun ne päässyt tuolta kivensinä, että Jumala anna mulle akka-auto ja asunto. Ja kaikki tulee ja vielä kuulemma sievän vaimo saavat. Ja sitten vähän aikaa se elämä maistuu ja sitten retkahettaan takaisin. Sanottu, että kuule, nyt oot isä antanut minulle paljon omaisuutta. Minä lähden vähän maistelemaan, mitä elämä maistuu. Ja vähän ajan päästä kilinää kuuluu, mutta kun kuuluu kassista. Ja kaikki tuhlattaa, kaikki tärvellään.
Ja sitten kun kaikki tärveltyy, niin Jumala pitää kuitenkin etsinnän päällä. Oletko koskaan katsonut sellaista TV-ohjelmaa, missä ne ehtii näitä kadonneita? Siis vuosikymmenien päästä vielä niin ehti. Ja lopulta kun ne löytää, niin hirveä ilo ja riemu, että jes, se löytyy. Siis ihmisessä on ominaisuus etsiä ja Jumalassa on se suurempi ominaisuus, koska meillä on pikku rippas annettu sitä. Ja Jumala ehtimällä ehtii sitä, että mistä vain joku uskaltaisi varroa joku seurakunnan takapenkissä, kun kysytään, haluaisiko joku nyt ottaa vastaan pelastuksen, niin uskaltaisi vaikka sormea nostaa penki taikka täysyksi. Jeesus ehtimällä ehtii, mutta hän ehtii monesti meidän kautta. Sen takia on hyvä ja jaa tätä videoa tänäkin iltana ja tulevina päivinä, että joku tulee sitten niin 21. että sanoo, mutta poika sanoo hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi, enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Silloin isä sanoo palvelijoille, tuoka pian parhaat vaatteet, pukekaa hänet niihin, pankaa sormus hänen sormeensa ja kengät hänen jalkaansa, eli hänestä tuli täysvaltainen perheenjäsen. Noutakaa syötetty vasikka, teurastakaa, syökäämme ja pitäkäämme iloa. Ja sitten joku tulla sanoa, että ei se kelepaa meille kuoroon, kun se on tommonen ja kun se on semmonen ja tämmönen tuommonen. Ja se vika siinä vielä on. Vanhempi veli tullut paikalle. Ei tommosta saa olla. Kantakaa niin, koska niin soittimet näkee. Ei saa olla rumpuja, ei saa olla sitä, eikä saa olla tätä. Minä olen nyt ihan oikea uskovainen. Taipa isä tullut kuule. Sama arvoinen poika kuin sinäkin on tänäänkin. Ja meidän pitää illoa, kun on eksynyt löytyneen. Ajattele, mikä ilo ja riemu on Jumalalla sydämellä, kun hän löytää sen, kun minä kahdesta rapalasta iloihin. Hyvä, ettei raikunut koko Neitikosken laakso, kun minä löysin, että hei, pojat, täällä on kaksi rapalaa. Ja vielä molemmat sai ehjänä saapilasta. Jumala enkeleillä ja taivaassa riemuita ja iloitaan siitä, että se yksi onneton, kaikkensa menettänyt, kaikkensa tärvellyt, tulee seurakuntayhteyteen, niin pitää illoa. Uskaltaa, koska ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ei meidän tarvitse ruveta kaljottelemaan eikä juomaan. Mutta tarkoittaa sitä, että meillä tulee suunnaton ilo siitä, että joku ihminen löytää taivasti. Löytämisen riemu. Meillä on syvällä jossakin löytymisen riemu. Se ilo, eikö totta? Me etsitään asioita, esineitä, ihmisiä. Jotenkin tuntuu, että se on siellä sisällä, jossakin syvällä. Useat harrastukset ovat löytämisen riemun täyttymyksiä, uskotko? Esimerkiksi marjastus. Hyvä marja, sieni, kala, riistapaikka. Siitä ollaan valtava iloisia. Hei, löysin hyvän lakkapaikan ja joku kysyy, mistäs löysit? No, se on tuolla Iivan tiirassa, vaikka se ei ole kellekään siellä. Sitten se toinen ajaa Iivan tiiroja kahtota, missä sen kelemin auto on, joka sanoo. Mitäs se on tuohon pysähtynyt Horjukankan tiehoja? Pitihän se olla Iivan tiirassa. Se on semmoinen paikka kaukana teiltä, kaukana. Vaikka auton vierestä marjat poimi, piti kävellä pitkästi. Auton vierestä marjat poimi. Ei sitä mielellään jakaisi sitä illoa, eihän. Eikä sitä, mistä se löytyy. Minä olen huomannut saman pätteen myöskin uskomiin. Torilla mennään laulamaan, niin kyllä mielellään sitä käsikynkkää otettaisiin, että kuule, sinä kuulut meille. Ei, kun kuuluu Jeesukselle. Ei sitä mielellä jakaisi sitä marjapaikkaa. Mutta kuitenkin toivoisit toisen olevan iloinen, kun kertoo, että jes, minä sain 50 litraa lakkoja tänä päivänä. Toinen katteuvasta vihreänä, kun katteuvan piru purasso korvan lehtäs, mutta jaa, kato nyt, et oo yhtä hyvä osainen. Toivoisit toisen olevan iloinen, eikä ahneen vallatessa sisintä.
peitän löytämisen riemua. Uskotko? Minä uskon, että ihminen oli luotu alun perin olemaan siunauksen kanavana ilman ahneutta. Ajattelepa, miltä tuntuisi, jos meillä ei olisi ahneutta. Minä löytäisin hyvän marjapaikan, niin minä ottaisin kännykän kätteen ja soittaisin kaikille tuttaville ja ystäville, että nyt niitä kuule riittää. Koko suo on keltaisena lakko ja tulkaa tänne kerran. Mutta seuraavana päivänä minä ajan kilparnoluksi auton kilometrin päähän, ettei hukkaan löydy sille lakkasuolle. Ja kävelen mutkan kautta. Salailu joskus on kertomassa sitä, että minä en halua olla siunauksen kanavana, kun ahneuden piru on purassut korvalleista. Ja kuiskannut, että et sinä voi, kun menee sulta liikaa. Minähän sanon, että tänä iltana saattaa minä lähteä. Käydä kipeästi. Ilman ahneutta olisin meillä kaikilla tasaus. Mutta miltä tuntuisi, jos kertoisitkin marjapaikkasi minulle? Ja aamulla minun Audi seisosi ensimmäisenä siellä parkkipaikalla, missä eilen oli sun autos. Eikö vähän sipa seisi, että pitihän se arvata, kun tuolle kertoo. Ei olisi pitänyt kertoa. Minähän sanon sulle, et olisi kertonut, ja autossa kuuluu tappelu, kun isäntä ja emäntä ottaa yhteen ja kohta avioerolla vängettää, että kun kerrot pöliä tuolittu marjapaikan. Ei nimittäin näin isoa assita, ei tarvitse avioeroa. Kerran kuulemma olisi nappituuppihin riittänyt, kun väärin vaimo puristi sen. Purasiko ahneuden piru korvallistas? Nyt se on minun marjapaikan pieni. Ei sittenkään olisi pitänyt kertoa. Sanohan minä, ei olisi pitänyt kertoa. Alkuseurakunta nimittäin piti kaikkia yhteisenä. Ei sano, jos joku sulle sanoo, että uskovia tavarat on yhteisiä, niin sanotta kuule nyt, että on lukenut Raamattu. Ihan oikeasti siellä ei sanota näin. Vaan he pitivät kaikkea yhteisenä. Apostolien teossa kertoo näin. Luetaan tuosta 41 jakkeesta tätä samaa toista lukkoa. Jotka nyt ottivat hänen sanansa vastaan ja kastettiin, niin heitä lisääntyi sinä päivänä noin 3000 siellä. Ajattele, 3000 samalla marjapaikalla. He pysyivät apostolien opetuksessa, eli ne istuivat seurakunnan tilaisuuksessa, ne pitivät valtavaa Jumalan palvelusta täällä. Keskinäisessä yhteydessä. Sauna lämpisi ja kaikki sai olla siellä, ei valittu vain metästyskavereita. Ja leivän murtamisessa oli yhteinen ehtoollishetki. Ja rukouksissa. Jokaiselle sielulle tuli pelko ja monta ihmettä tunnustekoa tapahtui apostolien kätten kautta. Ja ilman kuin ei nykypäivänä tapahdu, kun Erkki oli kaivattu tänne. Ja kaikki, jotka uskoivat, olivat yhdessä ja pitivät kaikkia yhteisenä. Hei, tulkaa meille. Siellä on sauna. Joo, tullaan. Ootko kotonasi? Mutta jos et kuulu samaan metästysporukkaan, niin elät. Se on nykypäivä. Minä kysyn, että miten hirveän vähän on loppujen lopuksi Kristus saanut sijaa ihmisessä. Kun oli tarkoitettu näin, että se mitä me ollaan ja mitä meillä on. Me voitaisiin olla siunauksen kanava lähimmäisille. Se ei olisi ollenkaan pois. Alkuseurakunta piti kaikkea yhteisenä. He jakoivat löytämänsä. Ilo oli aitoa ilman ahneutta. Ei sanota, että kaikki oli yhteistä. Ei, vaan he jakoivat marjapaikkansa. He kertovat, mistä kala löytyy. Minä nimittäin kerran huomasin, kun minua ihmetytti yksi mies, kun se aina pyrki ahnehtimaan, että mistä joku sai kalan, niin se tuli sammua kivenkolla onkimaan. Ja minä sitten katon, että kun se sai kalan, niin et usko, että se meni kuule korvat luimussa piiloon eri kohtaan sopajakkakoskella ja siellä se puhkesi sen kalan sitten. Sitten se nosteli, että täältä se löytyi kala. Minä menin, että ai tästä, kun sä tästä sain, tuosta se kivenkolosta iski, vaikka se oli 100 metriä. Ei nyt ihan 100 metriä, kun sitten 10 metriä alempi. Enkä hän ole sanonut, että elää puhu poika pötyjä. Se luulee, että se on toinen kala samassa kivenkolossa. Minä kerron teille sille samanlaiset jekut. Minä sain kalan siitä, niin
kaikessa rauhassa pistin sen reppuun ja nousin kosken niskalle. Minä katsoin, että nyt se ei näe minun, niin minä otin sen kalan sieltä repusta sitten ja minä rupesin puhkaisemaan. Niin ei mennyt monta minuuttia, kun rupesin Räsäsen seiska lentämään kosken niskaan. Tästäkö sinä kalansa? Mutta just tästä. Tässä minä puhkasin. Uskotko, että jos se siitä olisi kalan saanut, niin olisiko minua vähän kisinyt tänne? Ei voisi. Mulla oli paistin kalat. Sanon minä sitten, että no en minä suinkaan tästä saanut, kun tuon toiselta puolen allalta. Ai etkö saanut? Se oli viimeinen heitto ja se lähti kävelemään toiselle puolen alas. Huomaatko, ahneuden piru on kuule niin likellä istuu tuossa korvallisella, että heti se purassa. Pistä nyt suu kiinni, tähän voi olla, että se hyötyy meistä. Surullista, että nykyisin jopa jotkut ahnehtivat uskon veljiä ja sisaria ahneuden varrella. He palvelevat harrastustani, rikastumistani, ajatusmallia ja niin edelleen. Ja kyllä se on hyvä veli. Tule sinä Nikule halaattaja, tule ja saunottaja, tule ja piettää yhtä ja syyvä ja juuva. Mutta kun se ei palvele minun tarkoitusperääni, et älä tehnyt. Ei alkuseurakunta toiminut näin. He pitivät kaikkia yhteisenä. Siellä oli semmoinen yhteys keskenään. Ja ei pysty sanomaan, että minä rakastan Jeesusta, jos ei pysty niin kuin tätä rajaa ylittämään. Valitettavasti Männönä. Minähän sanon sulle, että tämä ilta voipi kirkasta. Männö likeltä, että se käypi. Ei ole tarkoitus, että minä niin kuin nypin, kun se on minunkin yhtä likellä. Mutta minä tuon esille sen, että meillä on kasvun paikka. Silloin tuo löytämisen ilokin on synnin värjäämäksi tullut. Ja jaettu ilo ei pääse niiden mittoihin, mitä se voisi olla. Jos me vain ollaan hyvä velikäyvän seurakunnassakin. Kalattalaiskirje nimittäin sanoo tähän, että mitä tämmöinen homma on. Sitä monet kyllä ruotti, kun kalattalaiskirjasta puhkoi lakkaa puhuttu, kun se puhuu lainalaisille kalattalaisille. Mutta tämä kertoo, minkälainen ihminen on kuulemma lainalainen tämä kalattalaiskirje. Ja katsottava, minkälainen ihminen on lainalainen. Luettaa sieltä 4. Ja 17. Tai 16. Onko minusta siis tullut teidän vihamiehenne sen tähden, että minä puhun teille totuuden? Heillä on intoa teidän hyväksenne, mutta ei oikeata. Vaan he tahtovat eristää teidät, että teillä olisikin into heidän hyväksensä. Se on lainalaisen ihmisen kuva. Se käplii ihmisiä rinnalle ja sanoo, että kuule, sinä oot hyvä veliä, sinun pitää tulla ja sinun pitää olla ja tule vaikka kaukaa tai läheltä, mutta kunhan sinä tulet, mutta ei lakutu sitä. Se on lainalaisen ihmisen kuva. Heillä on intoa vain ahneudessaan saada sinut sitoa itseensä, että sinusta olisi hyötyä hänen omalle asialleen täyttämään ja toteuttamaan. Eipä voi sanoa, että on etsintä ensin Jumalan valtakunta ja hänen vanhurskas tahtonsa, vaan oman ahneuden sanelema asenne pallalla. Alakuseurakunta ei olisi ollut nopeasti kasvava, ellei iloakaan olisi voitu jakaa. Ellei olisi kaikkia pietty yhteisenä. Ellei Erkki olisi meille yhteinen papiksi ja helluntaseurakunnan kanssa. Ei, niin sinusta voitaisiin iloita. Mutta nyt sinä jäät sanaa molemmissakin. Ja minäkin olen joskus käynyt siellä sitten jakamassa sanaa, eivätkö kantanut korennossa pihalle. Kiitos Herralle. Ahneudetun elämä on oikeastaan aika vapaata ja antoisa, eikö totta? Ei tarvitse miettiä, että mitä ensin minulle. Vaan kun kaikki tuu vaan se mitä on, niin Jeesuksen kukkaro ensin, niin hän sitten auttakoon meitä jakamaan se. Hyvä velijärjestelmä ihmisessä ei taida olla aivan paras järjestelmä. Jumalan järjestelmä on paras.
Kaikki pitivät yhteisenä. Ei silläkin ole, että me oltaisiin joku riistoviljelytila. Ei. Vaan sitä, että meille tulisi terveen harkinnan henki, joka ohjasi meitä toimimaan Jumalan tahtomalla tavalla ja olisi Jumalan valtakunnan ajattelumalli ensimmäisenä. Eikö männy vähän liian liikettä? Minähän sanon, että se saattaa kirjoittaa näin. Mutta Jumala toimii niin kuin viisas lääkäri. Minä kävin kerran yhdellä lääkärillä ja minä sanoin, kun ääni alkaa mennä. Mulle annettiin masennuslääkkeet. Ja minä otta en minä masennuslääkkeitä kyllä syy, minä en ole masentunut. Sitten oli viisas työkaveri, joka sanoi, että kuule Markku, ala mennä lääkäriin. Eihän sinun ääni ole enää likellekään niin kuin pitäisi olla. Mutta ei olekaan, kun tuntuu, että joku jatkuu vaan kuristaa tällä kertaa, että ei pysty laulamaan eikä puhumaan, kun tuntuu kuristavaa. Sitten minä menin toiselle semmoiselle kandidaatille, joka ei ollut ihan vielä lääkäri. Niin hän uskalli sanoa, mikä siellä on. Se vähän suhautti jotakin kurkkuun ja pisti peiliin ja lämmitti sitä peiliin ja kahtoi, että joo, täällä on muuten kasvain täällä sun äänihuulessa. Tai ne antoi masennuslääkkeet. Sen takia minä en halua silitellä ja antaa sulle masennuslääkkeitä Raamatusta. Eikä taivaan isä halua, vaan se uskaltaa sanoa, että kuule hei, siellä on nyt kasvain siellä kurkussa. Haluttaako se leikata pois? Ja sitten se otettiin ja sipastiin pois leikata ja oli se kuulen mukava 4 viikkoa tyttärien kanssa puhuttiin sormilla ja sitten minä kirjoitin ja piirtelin ja oli mukava leikkiä mykkäkoulua. Mutta siitä tuli aika lailla terve. Kokonaan oli toisen äänihuulen alapuoli kasvanta täynnä, eikä se toiminut enää ollenkaan, kun siellä on tämmöinen näin. Toinen törötti paikallaan, kun se oli turvauksissa. Arvoppa, oliko minä iloinen, kun se lähti pois? Nyt jos ahneuden piru on purassut sinua korvallisesta ja se on kitteä. Ei tarkoita sitä, että se leikattaa, mutta taivaallinen balsami Jeesuksen veri tulee ja puhdistaa kaikista synnistä. Hän antaa uuden mahdollisuuden lähteä elämään tervettä elämää. Että äänihuuli on kunnossa. Että korva on kunnossa. Ettei se kuuntele sen pikku kiussa ja kuiskutuksia. Tee nyt itselläsi se Marjan paikka. Kaikkea piettiin yhteisenä. Se on siis valtava ilo. Minä olen joskus miettinyt, että kun taivaan isä siunnaisi niin paljon, että saisi isomman talon jostain järven rannalta, niin tehtäisi semmoinen paikka, missä olisi kaikille sama arvoinen tila. Eikö olisi mukavaa aina vapiksen jälkeen työtty sauna? Kukka ei voi sanoa, että sauna on esteen. Maistettaisiin makkarat siinä ja ihasteltaisiin iltakuuntaa auringonlaskoja. Olisi semmoinen yhteys, mihin Jumala pyrkisi, että se olisi meidän keskellä. Mutta ehkä joskus taivas kuulee huokauksen. Niin. Ja minä uskon näin, että jos mulle tämä järki päässä säilyisi, minä en siunausta panttaisi, vaan antaisin sen tulla kaikkien osaksi. Ja jos joku tulisi katehtimaan, niin voisi sanoa, että no olta sinäkin tästä osallinen. Oukku kotonas. Niin. Se olisi mahtava juttu. Jos minä sipasin sinun korvallista tänä iltana, niin se vain tarkoittaa sitä, että sillä se ahneuden piru istu hampaat kiinni korvallisessa. Ja nyt Jeesuksen veri tulee ja vapauttaa sinut kaikesta ahneudesta. Eikö iloa juttu? Ei tarvitse enää salata eikä peitellä lakkapaikkaa. Voi sanoa, että ei tule sinäkin. Älä aja ohi! Älä aja ohi! Mikä sulla? No tulee kahta hirveästi lakko. En minä kerkeä kerätä, niin minä tippun maahan. Pöljäkö sinut, kun lakkapaikkas kerran? Ei, kun minä haluan jakaa tämän iloni. Hölmö mies.
maailman malli. Mutta taivaan malli on erilainen. No niin, rukoillaan. Jeesus, sinä, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, minä kiitän tästä ajatuksesta ja ymmärryksestä, jonka annoit tätäkin iltaa vasten, josta puhut tänä aamuna pitkällä lenkillä, ja sain olla sinun kanssa ihan kaksi. Kiitän, että tämä sana saakoon olla terveyttävä sana, voimaa antava sana, rohkeutta antava sana, että Jumalan valtakunta nousisi niin sydämessä sijalle numero yksi. Ja kaikki muu siinä ohessa annetaan. Antaessaan saa sinun sanasi vakkuuttaa. Antaessaan saa sinun sanasi vakkuuttaa. Ja Jeesus, me tiedetään näin, että kun me uskalletaan tuo vaihtopöydälle se, mitä meillä on, niin sinä hoidat meidän taloutemme kuntoon. Jeesus, laske siunaava kätesi meidän elämämme ylle. Ja Jeesuksen nimessä sinä, joka tunti, että ahneemme piru on istunut sinun olkapäällä ja pidellyt purru sinun korvallista ja kuiskutellut sinne ahneuteen liittyviä asioita. Jeesuksen nimessä minä julistan sinun syntisi anteeksi. Ja Jeesuksen veri puhdistakoon kaikesta ahneudesta, kaikesta vääryydestä, niin kuin sinun sanasi vakkuuttaa. Herra, kiitos, että saan julistaa vapauden sille, joka tunsi, että nyt tuli liian likelle. Niin, että meidän ilo olisi täydellinen, eikä meidän riemullamme olisi rajoja. Että meillä olisi ilo siitä, että me saadaan jakaa sitä, mitä Jumala sinut meille uskonut. Me ei haluta kätkeä sitä liimasseen, sitä ainoata leiviskää, vaan me halutaan tuoda Jumalalle sinun vaihtopöydällesi. Vaikka tuntuu, että minulla on vain vähän, mutta halutaan tuoda, eikä kätkeä sitä hyvän velin järjestöihin tai johonkin, että vain minun kavereille. Jeesus, kiitos, että saadaan meidän jättää oma elämämme sinulle. Herra, laske siunaavat käteesi ja varjelevat käteesi, suojelevat käteesi meidän elämämme ylle ja varjele, että me ei jouta kiusaukseen, niin kuin sinä opetit, että meidän tulee rukoillakin. Hän päästää meidät pahasta, ja paha asia on ahnehtia, kadehtia. Jeesuksen nimessä, Isä, kiitos, että sinä olet vapauden tänä iltana. Monille, jotka kuulevat tämän puheen. Jeesuksen nimessä, ole vapaa ja siunattu. Amen. Se joskus käy kipeätä. Lauletaanpa kysy menneiden aikojen suurilta. Miltä heistä tuntui, kun heidän elämänsä joutui tiukalle? Ja he kokivat sitä. Meillä on tuossa luultavasti koneella semmoista. Kirjoita sinne maljasta kruunusi. Maljasta kruunusi. Jos ei löydy tuohon, niin sitten pistetään tuota. Pelkästään laulain. Kruunuksi. Aukaiset se, ei sitä, kun se Wordi-tiedosto taisi olla muuten auki. Onko se sinne alla? Kysy menneiden aikojen suurilta,
missä kunniansa pudottiin. Kysyn milloin matkansa varrella vaihtui vaatteensa taivaallisiin. Morian vuorella, Morian vuorella, Abraham uhrasi kalleita. Veljet sai, kun sanoi Joosef ei palaakaan. Orjana vankilaan, kaukaisen vieraan maan. Joosef joutui, mutta turvasi Jumalaan. Älä sieluni tuskan hetkiä halveksi. Malja, jonka sä tahtoisit juomatta jättää, on oleva kruunusi. Se malja, jonka sä tahtoisit juomatta jättää, on muuttuva riemuksi. Menneiden aikojen suurilta, missä suuruutensa tunattiin. Kysy milloin matkansa varrella vaihtui aatteensa taivaallisiin. Kysy menneiden aikojen suurilta, missä kunniansa pudottiin. Kysy milloin matkansa varrella vaihtui vaatteensa taivaallisiin. Näin vasta Pietari tultuaan nöyräksi, kieltäjä mä kelpasin kuitenkin. Näin vasta Stefanus, suurin on rakkaus. Johannes sauvalla viitta Patmokseen. Getsemanessa, kuoleman tuskassa, siellä Jeesus valtikkansa sai. Morian vuorella, Golgatan kummulla, ihmisen poika turvasi Jumala. Älä sieluni tuskan hetkiä halveksi. Malja, jonka sä tahtoisit juomatta jättää, on oleva kruunusi. Se malja, jonka sä tahtoisit juomatta jättää, on muuttuva riemuksi. Eikö ollut vaikea ajatus sulle ja mulle tänä iltana, että ei kannattaisi kantaa maailman mieltä mukana? Se on suuri uhraus ja luovuttamisen tuska
uskaltaa löysätä siitä, mitä luulee omistavansa, ja laittaa vaihdatuspöydälle. Jumala, tässä on kaikkeni. Eräs pieni poika, joka näki, kun toiset uhrasi, ja poika mietti, että mitäs minä sitten antaisin. Eihän minulla ole mitään, mitä antaa. Hän menee istumaan siihen uhriastiaan. Vanhemmat tulee ja kysyy, että no, mitäs sinä tuollakin on, poika? Ei minulla muuta ollut kuin antaa itseni. Hän uhrasi itsensä elämänä uhrina Jumalalle. Ja se on järjellinen Jumalan palvelus meidän elämässämme. Antakaa itsenne elämäksi Jumalalle otolliseksi uhriksi. Se on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Herra, tässä me ollaan. Tieppä meille niin kuin haluat ja anna meille mieli, joka Jeesuksella oli. Ole ystäväni siunattu Jeesuksen nimessä. Ja jos heität jonkun kommentin alle, minä olen tähänkin asti kaikki rukkoillut ja jatkan myöskin rukkoillut, niin vaikka et kerrokaan asseita, peukuta vaikka, niin minä muistan sinun rukkoksi ja taivas tietää sun asiasi. Sinun asioita ei tarvitse kaikkien suomalaisten nähdä Facebookin sivulta. Jeesus tuntee sinut. Ole siunattu. Ja hyvää isänpäivää huomiselle te, jotka olette isät. Ja joka ei ole vielä isä, niin rukkoillaan, että tulevana vuonna tähän aikaan sulla olisi poika tai tyttö. Voisit olla isä. Jeesuksen nimessä ole siunattu. Aamen.